No niin, Teepu Lumonti tässä taas, terve. Tervetuloa taas Kiekkomaailmaan, osa 54 luvassa ja Schupueri maistelussa ja tällaista kiekkoa tällä kertaa 2008 vuodelta. Ja jos tuossa näytän hiukan kiekkoa, minkä näköinen, eli tuossa näkyy sen näköinen kakku on kyseessä. Ja Changxiang on tämän nimi, eli tämä on nyt vasta muistaakseni kolmasta viime aikoina, kun meillä on tämmöinen Kamferin tuoksu niminen Schupueri maistelussa. Ja tämä on tämmöinen hyvin yleinen nimitys ja niin katsellaan nyt mun mielestä nyt niitä kahdesta edellisestä Changxiangista, ainoastaan toinen oli oikeasti Kamferin tuoksuinen. Ja mä voin hiukan sanoa, että tässäkään ei hirveästi sitä tuoksua, mutta tykkää kovasti käyttää tuota nimitystä. Ja tässä itse asiassa tänteen koko nimi, mä voin tuossa näyttää lähikameralla, niin se tuossa vaikka tuosta otsikko toi Changxiang on niin kuin suurimmalla, niin itse asiassa koko nimitys tälle on tuossa Chennien Changxiang, eli tuo Chennien nien tarkoittaa vuotta, ja tuo Chen on semmoista ikääntynyt, eli ikääntynyt vuosi tavallaan kirjaimellisesti, niin se tarkoittaa sitä, että se on niin ikääntynyttä tai vanhaa. Ja Chennien Changxiang on tämän nimi, eli voisi sen sanoa kai, että niin kuin vanha ja Kamferin tuoksu ja muuta sellaista. Ja tuossa on toi tuottajan nimi, eli se on tämmöinen Fu Yuanxing. Meillä oli yksi sellainen Shengpueri, mikä oli Nakhan alueelta, niin oli täältä samalta tuottajalta. Ja tämä on nyt heidän sitten tämmöinen Schupueri 2008 vuodelta. Okei, ei mitään. Tuossa on nyt mulla sit myös avattu kiekko, niin jos me sitä vähän tutkitaan tuossa. Se on nyt tässä. Ja niin kuin yleensä, niin katsokaa tuossa kuvauksessa, siinä on linkki tuotesivulle. Eli niin mulla on nyt vähän pienempi määrä tätä teitä varastossa. Mä ostin tämän enemmänkin siltä, kun mä en oikein ollut varma, että minkä laatuinen tämä on, niin ostin vähän pienemmän erän. Ja niin on kuitenkin kokonaisia kiekkoja saatavilla tästä verkkokaupasta, ja sitten on myös pusseja. Että niin katsokaa sieltä. Ja tämä on, on Menghain alueen teen tuottaja ja Menghain alueen teetä. Ja tosiaan 2008 vuodelta. Et nyt jonkin verran ikää sitten jo kuitenkin, että se on sitten jo, mitä sitten tulee, 14 vuotta ikää, että ihan niin kuin siltä kohtuullisesti. Ja no niin. Ja tämä on tämmöinen niin kuin mun mielestä aika tyypillinen Menghai-alueen Schupueri, niin kuin maltaa ja tuoksultaan. Ja no niin. Ton näköinen kakku olisi nyt sitten kyseessä. Eli se on tuommoista niin kuin aika, ainakin tässä pinnassa, niin tuommoista pientä lehteä. Siinä on reippaasti silmua. Ja ihan mukava semmoinen intensiivinen tuoksu tulee tästä. Katsotaan tätä taustapuolta hiukan. Taustapuoli, mun mielestä näyttää, että siinä on myös silmuja, mutta siinä on kyllä vähän karkeampaa lehteä ehkä hiukan tästä taustasta kuin tässä etupuolella. Joo, toi näyttää jotenkin, että toi musta lehti tai toi isompi lehti olisi vielä isompaa tuosta taustasta kuin tässä etupuolella. Eli sen näköinen, niin näyttää ihan tämmöiseltä niin kuin messevältä, hyvältä kakulta ja vähän tuommoista niin kuin, tavallaan niin kuin kauniin näköistä lehteä, siinä on tuommoista pientäkin lehteä, vaikka ei siis välttämättä aina ole hyvä maun kannalta tai sen, sanotaan näin, että sen pohjalta, että siinä on pientä lehteä, niin ei välttämättä voi päätellä, että se on hirveän hyvä tee. Että se on vähän, se nyt riippuu sitten lehden laadusta sitten. Joo, ja tuoksu, tässä on aika hyvä, semmoinen intensiivinen. Eli meillä oli tuossa noin, hetkinen, ei edellinen, vaan sitä edellinen kiekkomaailma, eli numero 52, niin siinä oli semmoinen toinen Menghai-alueen Schupueri, niin mä sanoisin, että tämä on ehkä inan parempi kuin se. Ja tässä on aika semmoinen niin kuin jauhoinen vanha puu, tumma puu ja semmoinen mehevyys tässä tuoksussa. Ja sitten erityisesti tässä on niin kuin jotenkin semmoista makeut vähän enemmän kuin oli siinä. Eli mä sanoisin, että tässä nyt on ehkä hiukan jotenkin intensiivisempi laatu tässä lehdessä. Okei. Otetaan sitten niin kuin aina, niin tuossa otetaan vähän pinnasta lehteä. Mä yritän laittaa tuohon lippulapun päälle, niin mä voin sitten sen kanssa siirtää tuohon kaivoniin. Ja mulla on taas lasikaivon tuossa käytössä, niin kuin aika usein tässä Schupuerilla tehnyt, että et tietysti sitten saviastioista voisi ihan yhtä lailla käyttää, mutta mä oon vaan jotenkin ollut tullut vaan tavaksi tehdä nämä Schupuerit lasikaivoniset. En tiedä miksi, mutta näin se vaan on. Noin. No, aika reipas määrä tuli tuota lehteä. Heitän tuon lasikaivoniin. Ehkä tuon verran, niin se riittää. Jätetään toi loppu tonne. Näin. Ja ensi kerralla kiekkomaailmassa on sit Schupueria luvassa. Ja mulla oli tässä näin Teepolun YouTube-kanavalla oli tuon noin Jesse Harrisonin kanssa haastattelu tässä ihan hiljattain. Ja mulla oli siinä semmonen 500-grammanen tiili Schupueria. Niin se on kanssa tulos aika pian saataville. Sitä mä tilasin jo vähän lisää meille, ja se on kanssa melko pian, en nyt tiedä tarkalleen koska, mutta melko pian kuitenkin. No niin, siinä olisi nyt sitä, sitten vaan mulla oli tuossa kiehotettu vesi. Näin. Tehdään pieni huuhtelu.
tämmöinen nopea haudutus, mikä kaadetaan suoraan pois. Näin, mä yritän olla jättämät sitä näihin maljoihin hirveän pitkäksi aikaa, koska sitten maljoista tulee niin kuumat, että niistä ei pysty juomaan teetä. Noin, mä teen ehkä yhden huuhtelun nyt vaan tähän. Eli toi huuhtelu on semmoinen, mitä kiinalaiset tykkää tehdä sen aina oikeastaan. Se tekee jopa niin kuin ihan monelle muullekin teelle, kun pelkästään näille tämmöisille fermentoiduille teelaadulle tekee aika usein vihreällä teelle myös ja uulongeille ja näin. Mutta sanotaan näin, että ehkä suupuereiden kanssa se voisi niin kuin sillä tavalla ihan perustellakin, että jos ei tykkää siitä semmoisesta niin kuin semmoisesta mehevämmän fermentaation maus, mikä siinä ekassa haudutuksessa saattaa hiukan olla, niin voisi huudella kerran kaksi, jopa kolmekin kertaa tekee. Ja se nyt riippuu aika paljon siitä teestä, että jos on semmoinen moderni tee, niin mä yleensä huuhtelen ehkä kerran ainoastaan, jos edes kertaa. Mutta sitten jos on joku oikeasti vähän vanhempi tee, niin sitten sitä voi harkita, että jos vähän niin kuin huuhtelisi vähän paremmin, koska niissä on sitten, kun sitä ikääntymistä alkaa tulemaan, niin se myös siellä varastoinnissa tulee vähän semmoinen oma tuoksunsa ja se voi sitten vielä siitä pinnasta fermentoitua niin kuin varsinkin, jos on kosteet olot. Mutta se on vähän semmoinen niin kuin tapauskohtaisesti, täytyy ehkä sitä arvioida. Ja tietysti jokaisella se on vähän makuasia sitten myös, että haluatko sitten tehdä sitä huuhtelua kuin paljon. Ja nyt sitten tästä teestä, niin siis tämmöinen menghaaja-alueen niin kuin suupueri, vähän tuollaista pienempää lehteä. Ja niin nyt sitten niin, sanotaan näin, että tämä on niin kuin mun mielestä tämmöinen, niin kuin, on tämmöinen niin kuin plantaasitee, ja et mä katson tätä teitä niin kuin enemmän semmoisen niin kuin arkisuupuerin niin kuin näkökulmasta, mutta tämmöisiä teelaatuja, tämän tyyppisiä suupuereita niin kuin tuotetaan isoin määrin ja niitä juodaan paljon, ja sen takia mua aina kiinnostaa, että löytäisi semmoisen niin kuin hyvän menghain alueen, semmoisen perussuupuerin, niin vähän niin kuin tavallaan se on se mun ehkä näkökulma tähän teehen, että tämmöisen niin kuin hyvin niin kuin keskimääräisen tyylisen suupuerin, niin miten tavallaan toimii niin kuin siinä viitekehyksessä, niin se on ehkä tässä niin kuin mun mielenkiinto. Okei. Joo, aika semmoiset tyypilliset sävyys, semmoinen vähän niin kuin kaarnainen, semmoista makeuta aika kivasti ja semmoista märkää puuta. Mutta aika hyvä semmoinen mineraalinen raikkaus tässä lehdessä kyllä. Ja kyllä siinä on vähän sellaista, siinä on jotain semmoisia niinku suitsukkeen niinku piirteitä, hiukan se puisen suitsukkeen sävyjä. Et siinä on, ja sitten se makeus on niinku aika hyvä kyllä, että voi nyt näyttää tuossa maljassa, vaikka siitä ei nyt paljon mitään näe, kun se on niin tummaa, mutta no, se on tummaa, sellaiselta suupuori näyttää. Okei, kato, mulla oli tuossa toi meidän hieno teepyyhekin, jos me laitetaan se tohon noin, niin voidaan sitten maljoja vähän kuivata siihen. Okei, katsotaan, jos tästä saataisiin vähän maistettua, aika kuumaa vielä. Joo, tässä maljassa, niin vähän se suitsuke tulee tässä hiukan niin kuin sen takia mieleen, että siinä on vähän semmoinen niin kuin ihan kevyt savun sävy tuossa noin maljassa. Se on ihan niin kuin mukavaa, ettei se ole semmoista niin kuin pelkkää multaisuutta tai sellaista, että vähän niin kuin semmoista savua löytyy sitten kanssa. Joo, se on aika hento, mutta kyllä se just niin kuin erottuu siitä. Ja sitten siinä on vähän jotain sellaista niin kuin ruokosokerin tai sellaista, niin sen tyyppistä sävyä. Et siinä on sellainen tietty syvä makeus myös, mikä aika jees. Ja tuossa maus alussa niin aika hyvä sellainen kaakaoinen sävy, mikä aina ihan mukavaa. Sellainen kahvinen ja kaakaoinen sävy hiukan ihan alussa. Ja aika mukavasti semmoinen niin kuin kahvikaakao niin kuin säilyy tässä maussa. Et siinä on semmoinen tietty semmoinen niin kuin aika paksu sävy, että tavallaan et se ei ole semmoinen niin kuin ohut. Mä sanoisin, että se on tämän etu siihen edellisen suupuori, mikä meillä oli niin kuin kaksi jaksoa sitten. Et tässä on vähän niin kuin kaakaisempi ja paksumpi tämä maku, ja se oli enemmän semmoinen niin kuin raikkaampi. Toisaalta se raikkaus tarkoittaa myös sitä, että siitä vähän niin kuin puuttuu sitä paksuutta sitten tavallaan. Mutta sanotaan tässä, että niinku se kamferi, niin se kyllä puuttuu tästä, että ei tässä ole sitä kamferin sävyä. Et jos tässä olisi se kamferin sävy niinku lisänä, niin se olisi kyllä aika niinku iso lisäys tähän teehen. Et et varsinkin, jos olisi jotenkin sellainen hieno kamferin sävy, niin se olisi aika mukava lisäys vielä tähän niinku kaakaoseen niinku sävyyn, mikä tässä jo valmiina on. No mitä sitten muuta, niin joo, se semmoinen, niinku, toki siellä on semmoinen niinku, vähän semmoinen kaarna ja semmoinen
mullan sävy. Ja se kaakaisuus ja semmoinen, niin se on vähän semmoinen, niin kuin, siinä on vähän, se muuttuu vähän semmoinen niin mineraaliseksi tässä jälkimaussa. Ja hiukan semmoinen niin paahteinen sitten myös jollain tavalla. Et tässä on jotenkin, tämä makusisältö on niin kuin aika tiivis kyllä, ja se kestää niin kuin ihan yllättävän hyvin. Et sanotaan, että jos hakee sellaista suupuori, missä on niin kuin jotenkin makuu paljon, niin tämä on varmaan kyllä hyvä siihen. Että tässä on aika tämmöinen reipasta suupuerin maku. Sitten taas mä sanoisin, että sitten on jälkimaku tässä teessä, niin se ei ole mikään niin kuin erityisen niin kuin kestävä. Että sitten tavallaan, että vaikka tuo alkumaku kestää aika hyvin, niin tästä ei tule mitään semmoista tosi pitkää raikkautta varsinaisesti. Että siitä ehkä erottuu just se, että se on tuommoista plantaasiteetä. Että se ei anna semmoista, niin kuin, jos on jotain vanhojen puiden pueri, niin siinä on ehkä vähän semmoinen pidempi ja semmoinen niin kuin hiljalleen avautuva maku. Niin tästä on aika tämmöinen niin kuin täyteläinen ja paksu tässä aluksi, mutta sitten se tavallaan se, kun se sävy vähän niin kuin sit putoaa pois, niin sitten se häviää se jälkimakukin sit sen jälkeen, niin kuin siitä ei tule mitään muuta sitten hirveästi. Tuosta hiukan näyttää tuota sävyä vielä, kun tuossa on vähän ohuemmin tuota teetä vielä tuossa maljassa, niin semmoiselta näyttää, että ihan tuommoinen niin kuin paksu väri siinä on, ja nyt toi 14 vuotta ikää, mikä tässä on, niin tuntuu, että tämä itse asiassa on aika tämmöinen paksu tämä maku yhdelle. Yleensä tuo suupuerissa ikä tekee vähän sitä, että se maku niinku selkenee siitä ja kirkastuu myös, mutta tämä on vielä itse asiassa aika niinku paksu väristä kyllä tässä vaiheessa, ja siinä on tuollaista utuisuutta kyllä myös vielä. Niin tämä, jotenkin tämä on niinku ikääntynyt hiukan hitaanpuoleisesti. Mä sanoisin, että tässä on mun mielestä toi fermentaatio itse asiassa ollut teknisesti tehty niin kuin aika hyvin, koska tässä on aika paksu toi suupuerin maku. Ja niin toisaalta tämä on aika voimakkaasti fermentoitu myös, että sen takia se raikkaus ei ole ihan niin pitkä tässä maussa. Okei, mutta ihan semmoinen, niin kuin, sanoisin semmoista niin kuin keskitason suupueri ehkä tämä, mutta kuitenkin parempi kuin se meidän edellinen suupueri, mikä tässä oli maistelussa. Ja tsekatkaa tuosta noin, linkit löytyy tuosta alta sinne tuotesivulle, ja siitä voi sitten pussia tilata tai kokonaista kakkua. Mutta ei mitään, niin palataan ensi kerralla siellä. Se on moro.